Morjes, morjes. Me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristillä ja täältä löytyy viehättäviä naisia. Mikä sun nimi on? Sä oot Hanu. Mä olen Hänneli Hanu Luukkainen Helsingistä, kyllä. Syntyperäinen stadilainen ja ollut nyt 6 kautta valtuustossa. 6 kautta valtuustossa? Sä oot aika veteraani jo. Kyllä, konkari. Kaiken karveisten kaveri. No niin, mikä sulla on Helsingissä näissä vaaleissa tärkeintä? No kun mä oon taloustutkija ja ekonomisti, niin musta on älyttömän tärkeää se, että veronmaksajien varoja käytetään kustannustehokkaasti ja vaikuttavasti. Et niin, että niitä ei tuhlata ja että meillä on rakenteet sellaisessa kunnossa, että niistä veroeuroista saadaan kaikki irti. Että ei tarvitse korottaa veroja ja kuitenkin on laadukkaat ja hyvät palvelut tasavertaisesti kaikilla eri alueilla. Mikäs teillä, ootteko te Helsingissä saanut numerot jo? Ollaan saatu numerot ja mulla on 220, tosi hyvä numero, eli 220 volttia. Hannele Hannu Luukkainen, 220. Kyllä, ja voimaa löytyy.